selkeästi. No niin, hyvää alkuiltaa kaikille ja tervetuloa tähän syksyn viimeiseen Collegium Talks-keskustelusarjaan. Ja tämän keskustelusarjan tarkoituksena on ollut tarkastella kansalaisuutta, kansalaisuuden käsitettä murrosten näkökulmasta, esimerkiksi siten, että millaisia oikeuksia ja velvollisuuksia kansalaisuuteen on liitetty ja miten ne on muuttunut historian aikana. Ja meillä aikaisemmin tässä sarjassa on ollut teemana muun muassa kansalaisuus globaalissa maailmassa, kansalaisvelvollisuudet ja kansalaisuuden rajat. Ja tällä kertaa kansalaisuuden, tai aiheena on kansalaisuuden suhde ympäristöön, ilmastonmuutokseen sekä keväällä tulossa olevat ilmastovaalit. Ja ennen kuin esittelen meidän mainiot keskustelijat, niin pikkusen taustaa, minkä varmasti, mistä olette tietoisia, mutta kertaan nyt vielä tästä, että nythän syksyllä tuli, tai mikä oikeastaan, kun keväällä tätä suunniteltiin, niin teki tästä nyt syksyllä, mitä on tapahtunut, niin vielä entistä ajankohtaisemman tämän meidän aiheen. Eli tuli tämä hallitusten välisen ilmastopaneelin tuore raportti, jonka mukaan maapallon lämpötila on jo noussut noin asteella esiteollisesta ajasta. Ja mikäli lämpeneminen jatkuu nykyistä vauhtia, 1,5 asteen raja ylitetään vuosisadan puoliväliin mennessä. Ja raportin viesti on selkeä siitä, että ilmastopolitiikan kunnianhimoa on nostettava. Ja sitten pian tässä tuli myös maanpuolustustiedotuksen suunnittelukunnan kansalaisten maanpuolustustahtoa mittaava kysely, ja siinä maanpuolustustahto on hienoisessa laskussa, mutta tämän illan keskustelun kannalta merkittävä oli, että yksittäisistä uhista kärkihuolenaiheeksi on noussut ilmastonmuutos. Ja se huolestuttaa 9/10 vastaajasta. Se yleisestä johdannosta, ja meillä on täällä tänään keskustelemassa Lea Klemola. Lea on palkittu ohjaaja, näyttelijä, näytelmäkirjailija, jolla on intohimo kylmiin paikkoihin. Hän on käsitellyt ympäristöön sekä ympäristön ja ihmisen väliseen suhteeseen liittyviä aiheita useissa näytelmissään, esimerkiksi Arktinen trilogia. Sarjan keskiössä on uuden yhteiskunnan perustaminen ilmastotuhon uhatessa. Klemola on myös tunnettu siitä, että hän valmistautuu näytelmien kirjoittamiseen matkustamalla erilaisiin äärimmäisiin olosuhteisiin, muun muassa Mongolia ja Grönlantiin. Tervetuloa, Lea. Kiitos. Ja sitten meillä on Lean vieressä Ville Lähde. Ville on biostutkimusyksikön tutkija, tietokirjailija ja Niin et näin -lehden toimittaja. Hän on toiminut ympäristökysymysten parissa koko aikuisikänsä. Hänen tuoreen teoksensa Paljon liikkuvia osia käsittelee yhteiskunnallisen keskustelun umpikujia, tiedon ja mielipiteen rajan hämärtämistä sekä kansalaisuuden ja demokratian ulottuvuuksia. Kirjoittamisen ja luennoimisen ohella Lähde hoitaa vaimonsa kanssa suvun vanhaa puutarhaa. Ja minä olen, joka toimin tässä niin sanottuna puheenjohtajana, niin Jouni Tilli, ja tutkijakollegiumissa olen tutkijana. Aloitetaan ikään kuin muutamalla lämmittelykysymyksellä, että päästään vauhtiin. Että ensimmäinen, mennään tässä järjestyksessä Villelle, ensimmäinen tämmöinen kysymys, että vanha sanonta menee, en tiedä pitääkö kutinsa, että mikään ei ole niin tärkeää kuin puutarhanhoito, eikä sekään kovin tärkeää. Niin mä haluaisin kysyä hieman sun puutarhaharrastuksesta, että mistä siinä on kyse sinun kohdalla ja miten se kenties näkyy sun filosofisessa tai akateemisessa ajattelussa? Vai näkyykö? Näkyy ehdottomasti. No, se juuret mun puutarhaharrastuksessa on mun lapsuudessa. Eli mun äitini lapsuuden koti on lähellä Lempäälää, tai siis ihan Lempäälää melkein keskustan kyljessä. Ja vietin siellä oikeastaan kaikki lapsuuteni kesät. Ja nyt sitten, no niin kuin usein käy teininä, sitten opin inhoamaan kitkemistä ja kaikkea mahdollista puutarhan työtä, mutta menin naimaan kauppapuutarhurien tyttären, joka sitten sytytti uudestaan rakkauteni puutarhanhoitoon. Ehkä ammatillisesti tällä hetkellä lähinnä
Mulla on ylipäänsä kysymykset ruoantuotannosta ja ruoantuotannon tulevaisuudesta tässä niin kuin muuttuvassa maailmassa. Ja siinä tietysti puutarhanhoito ja ylipäänsä kaikki ruoan tuottaminen on tärkeintä mahdollista, koska ilman sitä ei olisi mitään. Ja se on sellainen asia, mitä yllättävän paljon kaupunkilaisilta saattaa unohtua. Siis on kuitenkin ikäistenikin ihmisten koulutettujen kuullut päästävän suustaan vähän vahingossa sellaista, että ei se pöndellä nyt enää ole merkitystä tyylistä. Mutta sitten ehkä vielä silleen konkreettisemmin mulle tärkeitä asioita puutarhassa on ei niinkään se, mitä sieltä tuotetaan, vaan mitä siellä tapahtuu. Ja mun tärkeimpiä hetkiä joka vuosi on kompostin kääntäminen eri vaiheissa ja sen haistaminen, miltä maa maistuu ja sen näkeminen, mitä otuksia siellä on. Tietysti valtaosa mä en niistä näe, koska mulla ei ole mikroskooppisilmiä. Se ei ole mikään tämmöinen niin kuin omavaraisuusprojekti, vaan se on oikeastaan enemmän tämmöinen käytännön oppimisprojekti. Käytännön luontosuhteita, joilla sitten joskus voi olla jotain pedagogista merkitystä myös ympäristöasioiden kannalta, mutta toisaalta en halua olla niitä filosofeja, jotka selittää kaiken puutarhan kautta. Niitä on ollut vuosisatojen aikana ihan liikaa. Kyllä, kyllä. Joo, eli siinä kiteytyy tai yhdistyy monenlaista intressiä ihan työelämästä kyllä. Henkilökohtaisen elämän vaiheisiin. Kyllä. Kyllä, kiinnostavaa. No, mites Lea, sä justiin tulit Pohjois-Grönlannista. Joo. Mitä sinä siellä teit? No, mä olin ennakkotutkimusmatkalla mun tämän arktisen trilogian 4. osaa varten. Joo. Ja mitä siellä tapahtuu? Mä oikeastaan menin sinne, mä menin vaan siihen maisemaan. Että se 4. osa varmaan jossakin mielessä, kun siinä trilogiassa on sellainen päähenkilö, vanhempi nainen, joka rakastaa kylmiä paikkoja enemmän kuin ihmisiä, niin ja silloin kun me ruvettiin sitä trilogiaa tekemään, niin ilmaston lämpeneminen ei ollut vielä niin akuutti. Se niin kuin alkoi varmaan tutkijoille se on ollut ihan, mutta siis tavallaan se puheessa ja näin, niin siinä oli vielä sellaista huojuntaa, että onko se ihmisen aiheuttamaa vai ei ja onko näin. Ja sitten kun me ruvettiin tekemään 2. osaa, joka että ehti tulla mieleen se, että tämän päähenkilön pitäisi joutua sellaiseen tilanteeseen, missä niin kuin se hänen rakkautensa kohde on kuolemassa pois. Niin siitä alkoi sitten tulla, kun mulla kestää aina 3 vuotta yhden tuollaisen näytelmän, se ennakkotutkimus ja kaikki, niin siinä alkoi tulla sitten nämä ihan kiistattomat todistukset ilmaston lämpenemisestä. Joo. Ja se oli kauhean vaikeaa, koska sitä yrittää välttää sellaista halpaa ajankohtaisuutta, että ei ratsastaisi sellaisilla itselleen tärkeillä asioilla niin kuin sen ajankohtaisuuden jotenkin vanavedessä. Mutta selvästi tavallaan, että huomaa, että itsellä se on, että varmaan se menee niin, että itsellä se taide ylipäätänsä on semmoinen keino käsitellä sellaisia asioita, joita ei niin kuin selvinpäin kestä. Jotka on niin surullisia tai ahdistavia, että niitä ei pysty ajattelemaan, niin kun niihin ottaa niin kuin suhteen, että niitä pystyy ajattelemaan, kun ottaa niihin sellaisen suhteen, että se on materiaalia. Ja mä huomaan, että se on se toi suhde niin kuin tuohon ilmaston lämpenemiseen. Mullahan siis se on näin alkeellista ja naivia surua, että mun mielestä elämä ilman kylmiä paikkoja on sietämätön ajatella. Mulle niin kuin nämä väestön liikehdinnät ja kaikki, ne on kaikki jää niin kuin siis sellaisena ihan niin kuin rehellisenä subjektiivisena kokemuksena, niin se surun ytimessä on se kylmien paikkojen pois meneminen. Se on niin kuin se, että tuntuu, että elämässä ei ole, että se, ja se on vähän mysteeri mulle itsellenikin ja näin poispäin, mutta mä huomaan, että sen ilmastoahdistus rupeaa muuttumaan semmoiseksi niin kuin ilmastosuruksi, melkein jopa ilmastonostalgiaksi. Ja se on varmaan se, mitä tässä yrittää tässä viimeisessä osassa käsitellä. Ja mä lähdin sinne Pohjois-Grönlantiin, maailman pohjoisimpaan kylään, Siorapalukkiin sen takia, että mä ajattelin, että mä menen sinne, missä mä ajattelen, että se... Mä menin ikään kuin, niin kuin sinne, missä se kaikki kauhein tapahtuu. Mä kuvittelin menemäni semmoiselle niin kuin viimeiselle rannalle, jossa koko se kulttuuri on tavallaan sulamassa pois, missä ne vaikutukset siihen koko kulttuuriin on kaikkein, missä on kaikkein isoin vaikutus, koska ne edelleen elää siellä niin kuin oikeastaan pelkästään metsästämällä ja kalastamalla. Ja kun se koko jäätikkö ja jää siellä on, siis, että siellä ne vaikutukset tuntuu, niin se oli se mun oletus. Mä ajattelin, että mä menen etsimään sieltä toivoa.
että Eskimo kyllä selviytyy siitä, että se jää sulaa, kun se on selviytynyt 4000 vuotta siitä, että se on jäässäkin se maa. Ja tota, niin, tavallaan, että asiat on aina vähemmän ahdistavia siellä, missä se hätä on suurin, kuin se imaginaarinen kuvitelma jostain hädästä, mulla itsellä ainakin. Ja tota, sen takia mä sinne menin. Kyllä, kyllä. Tota, ne tyypit, jotka ei selviytynyt, siellä oli ne viikingit, jotka ei suostunut kyllä, muuttamaan elämäntapaansa. Kyllä. Miten sitten tuli semmoinen mieleen, että joskus pitää käydä kaukana, että näkee lähelle. Ja kun sä kävit aika kaukana, niin miltä niin Suomi näyttää nyt sitten kaikessa no se, ihanuudessaan tai hirveydessään? No se varmaan oli sillä tavalla, että kun se oli sellainen itselle varmaan eräänlainen paratiisi se. Se oli sinne 50, noin 50 vakituisesti paikalla asuvan henkilön metsästäjäyhteisö. Siellä on kauppakirkko, toki siellä on niinku tämä Tanskan koko tavallaan niinku sosiaaliturva on siellä olemassa. Siellä on pieni kauppakirkko, koulu ja tota, kerran viikossa tulee helikopteri Naton tukikohdasta, jolla pääsee pois tai pääsee sinne. Ja tota, siellä oli noin 5 perhettä, joista jokainen henkilö, joka siellä asui, kuului tietyllä tavalla tai toisella näihin 5 perheeseen. Mutta se, mikä siellä oli jotenkin niin kuin sitä paratiisin kaltaisuutta, oli se, että kun, et se johonkin kuulumisen tunne oli niin tavattoman voimakas. Kun siinä on se yksi merenranta, jonka takana aukeaa, no kohoaa korkeat vuoret, jotka on semmoista soraa, oikeastaan niin kuin soraa ja lohkeavaa kiveä. Ja siitä aukeaa merenlahti. Se maisema on kaikille koko ajan sama. Kaikki, jotka siellä asuu, ovat koko ajan suhteessa siihen samaan maisemaan, siihen, miten se jäätyy, miten se ei jäädy, miten sitä pitkin voidaan kulkea metsästämään eläimiä tai ei tänä vuonna. Et se kaikkia yhdistävä tekijä on niin äärimmäisen ilmeinen. Ja sitten kun siellä on niin tavallaan se, mikä itselle tuli, niin kuin, mistä oli tavallaan yllättynyt, oli se, että ensinnäkään tietenkään se semmoinen viimeisen rannan tunnelma ei tunnu, kun ne on semmoisia niin kuin 10-vuotis kuitenkin, että siellä oli edelleen äärimmäisen kylmä. Tämä vuosi jäätyi nopeammin kuin pitkään aikaan. Että ne on tavallaan niin kuin, ne on kauhean pitkiä ne ajanjaksot, joissa se ilmaston lämpeneminen näkyy. Että ne on niin kuin kymmenien vuosien tavallaan niin kuin haarukalla. Että edelleen siellä on kylmä, siellä edelleen metsästetään ja kalastetaan. Mutta että ne kaikki ihmiset on suhteessa siihen kulttuurimurrokseen. Että jotenkin se, että olla yhdessä sen saman kauhun ja pelon ja menetyksen äärellä ja kuitenkin elää päivästä toiseen, oli jotain sellaista, että ei mikään tuntunut yhtään pelottavalta. Kun ne oli kaikki ihmiset oli samassa veneessä. Ja koko se, että sieltä jokaista perheestä on joku tappanut itsensä ja siinä ei ole mitään häpeää. Sille voidaan melkein nauraa, koska se on se luonnon, ehkä se oli se asia, että kaikki ovat suhteessa johonkin oikeasti itseä isompaan, joka ei ole imaginaarista, vaan ihan konkreettista ja realistista. Niin se yhteisöllisyyden kokemus, joka siitä tulee luonnostaan, oli siis, ja sitten kun se on vaihtotaloutta kauhean pitkälle edelleen, niin kyllähän se tuntui, kun Suomeen tuli, että mä olisin astunut semmoiseen niin kuin äärikapitalistiseen järjestelmään, jossa jokaisen asian välissä, jokaisen niin kuin ihmiskontaktin välissä, millä tavalla me voitaisiin luonnostamme toisiin liittyä. Kaupanteko, joka on ihana asia, kaikki vaihto. Siinä on aina joku vehje tai raha. Että se tavallaan semmoinen kehitys, mikä 90-luvun alusta alkanut, että ei millään ole mitään merkitystä muuta kuin rahalla, niin se tuntui niin kuin järkyttävänä. Järkyttävänä ja semmoisena niin kuin tylynä, brutaalina, sivistymättömänä. Sellaisena, että on todella vaikea päästä luonnollisella tavalla ihmisten yhteyteen. Joo. Se todella tuntui siis niin kuin hirvittävältä. Et se kulttuurishokki alkoi Norwegianin lentokoneesta, jossa myydään kahvia vain niille, joilla on luottokortti. Just. Niin kuin, että käteisellä ei saa, lisää elektrona ymmärrettävää. Mutta tavallaan, että miten voi olla mitään näin brutaalia, kun me ollaan kaikki samassa lentokoneessa. Että miten voi olla mitään näin sivistymätöntä ja brutaalia, että joillekin ei anneta kahvia. Kaikkihan pärjää ilman kahvia aivan hyvin, sehän on 1,5 tuntia. Mutta siis se, että joku tämmöinen järjestelmä, koska se ei niin kuin kannata, niin on jotain näin syvästi sivistymätöntä. Että sä saat, sä et saa, sä saat, sä et saa.
Et miten tähän on niinku varaa? Miten Ville ympäristöfilosofin korviin kuulostaa tämmöinen kokemus? No entäin tuosta viimeisestä, mitä Lea puhui, niin tämä on hienosti kyllä nykymaailman mikrokosmoksessa, koska yksi keskeisimpiä tai pahimpia köyhyyden ja syvenevän köyhyyden syitä ja semmoisen haavoittuvaisuuden syitä, että sä voit lipua takaisin äärimmäiseen köyhyyteen, jos sä oot vähän kiivannut ylös, on se, että ei ole pankkitilejä, ei ole sosiaaliturvaa, ei ole turvaverkkoa, että sulla ei ole mahdollisuutta säästää mihinkään hankkimaas omaisuutta. Se on niin kuin systemaattinen turvattomuus ja sitten toisaalta ei ole myöskään jäljellä tämmöisiä yhteisöllisiä siteitä, joo, missä kyllä voitaisiin tukeutua toisiin. Se välitilassa eläminen, että se vähän lentokoneet ja sitten välitilana ylipäänsä, no, niin tuo on ihan hauska vertauskuvan tuohon. Mutta siitä tosi nopeasti tuli, niin kuin, että sillä sekunnilla, mullahan ei ole luottotietoja ollut siis sen jälkeen, kun mä täytin 18, satunnaisten on kävässyt ja ne aina häipyy, että sekin saattaa vähän vahvistaa sitä ulkopuolisuuden kokemusta. Mutta mä en ole kuitenkaan sillä tavalla syrjäytynyt ihminen, että mä olen tavallaan taiteilija, mulla riittää töitä. Mutta että se oli ihan niin kuin 3 sekunnissa mä olin täysin eläytynyt tämmöisiin niin kuin äärijärjestöjä perustaviin Odinin sotureihin. Siis semmoinen se reitti sieltä, ja varmaan se liittyi myös siihen, kun oli ollut siinä pienessä yhteisössä, jossa tajusi, että tämä on paratiisi, mutta ei tämä mulle olisi koskaan. Koska jotta mä voisin täällä asua, niin musta täytyisi olla hyötyä tälle yhteisölle, jotta mä olisin osallinen, ja ne ei kyllä tee mulla mitään. Mä en osaa edes taiteilijasta nyt puhumattakaan, mutta minä en osaa metsästää, mä en osaa ommella niille metsästäjille vaatteita, mä en osaa edes ruveta kampaajaksi. Mulla ei ole siis mitään taitoja, mulla ei tekisi mitään siinä yhteisössä. Ja tavallaan se tarve kuulua johonkin, se että voisi tuntea kuuluvansa johonkin yhteisöön, jollakin tavalla minua tarvittaisiin. Niin se on niin kuin tavallaan sitä kautta siihen niin kuin tavallaan sellaisten, niin kuin tämä, mitä tämä on, tämä koko niin kuin rakennemuutos teollistumisen vallankumouksesta alkanut, tämä koko tämä niin kuin rakennemuutos ja sitten tämä kasvava eriarvoisuus. Että sitä kautta ehkä, niin kuin, että kuinka tavallaan tässä on häviäjiä ja miten kaikki mä saan ihan vaan peilin kattoa. Jokaista Odinin soturia niin ihan omaan peiliinsä saa kattoa tämä yhteiskunta. Mutta ehkä siihen ilmaston lämpenemiseen liittyy itsellä sellainen suuri toivo. Voi loppuisiko tämä paskan jauhaminen ja päästäisikö me samaan veneeseen? niin kuin vihdoinkin hetkeksi. Mitä sanoit tuosta kuulumisesta, niin se onkin hyvä siltä kohti tuota kansalaisuuden teemoja. Niin, monilta meidän keskustelijoilta on kysytty, että mitä kansalaisuus sinulle merkitsee. Niin mä kysyn teiltä myös, että mitä kansalaisuus teille merkitsee tai mitä siitä tulee mieleen. Vaikka Villestä ensin. No, mä jatkan tavallaan liittyen tähän ympäristöteemaan ja osittain vähän siitä, mitä Leija puhui, se viittasi tähän 90-luvun alkuun. Mä itse silloin toimin ympäristöaktiivina, toimitin lehteä ja toimin monissa järjestöissä ja silloin oli semmoinen Suomessa ja muuallakin vahva draivi, että kun puhutaan ympäristöasioista, niin se yksilöllistetään. Siitä tehdään niin kuin yksittäisen äänestäjän, yksittäisen kuluttajan asia. Eli siis tavallaan ostoskassi, lautasmalli, joo, ja se, mitä puoluetta äänestät. Ja siinä samaan aikaan siis myöskin niin kuin ylipäänsä käsitys kansalaisuudesta alkoi viimeistään siinä vaiheessa kaventua hirveän paljon. Asiakkuutta. Niin, se on asiakkuutta, äänestäjyyttä. Siis periaatteessahan niin kuin mielikuva, että, tai se kielikuva ja mielikuva, että pitää äänestää lompakolla, kuvastaa myöskin semmoisen äänestäjäkansalaisuuden yksipuolisuutta. Että kun on vaalit, sun annat äänen ja sitten kun ääni on annettu, pulinat pois, niin kuin esimerkiksi nykyinen ulkoministeri on sanonut, että se ajatus tämmöisestä jatkuvasti osallistuvasta, kamppailevasta, valittavasta, toimivasta kansalaisuudesta, se on häipynyt sivuun ja sitten siitä on jäljellä ehkä tämmöinen kansalaisjärjestöaktiivi tai jonkinlainen niin kuin ammattiyhdistysaktiivi tai muu, mutta se ajatus, että kansalaisuuteen kuuluu muutakin kuin äänestäminen ja kuluttaminen ja töissä käyminen, niin se on kaventunut. Ja silleen, jos ajattelee vaikka ilmastovaaleja tästä näkökulmasta, niin se ei riitä, että sanotaan, että pitäisi olla ilmastovaalit. Että siis äänestäjät sanoo puolueelle, että mä haluan jonkun, jota voin äänestää, että tästä tulee ilmastovaalit. Vaan tarvitaan myös siis tuhansia ja tuhansia kansalaisia, jotka tekee ilmastovaalit. Eli asioita, jotka tapahtuu ennen vaaleja ja vaalien jälkeen. Ja tähän on, viittasit Odinin sotureihin, niin
Itse asiassa jytky on hyvä esimerkki siitä, että hetken aikaa pienellä osalla tuli tämmöinen kansalaisuuden muuttuminen. Hetken aikaa oli tuhansia ihmisiä, jotka no mun mielestä vähän ongelmallisten näkökulmien kanssa kuitenkin meni siis perustamaan käytännössä uutta puoluetta ja oli siis valtavasti kaduilla, teki töitä. Noinkin sitten se raivi häipyi ja siitä joo, tuli peruspuolue, niin jos sen kaltaista kansalaisuuden muutosta ei tule, niin ei tule myöskään ilmastovaaleja eikä tule sellaista muutosta, joka mahdollistaa ilmastonmuutoksen hillinnän tai niin kuin me BIOS-tutkimusyksikössä puhutaan, niin ekologisen jälleenrakennuksen, että koko yhteiskunta rakennetaan uudella tavalla torjumaan ympäristöongelmia. Se on vähän se ongelma mun mielestä tällä hetkellä on se, että justiinsa sä tästä hienosti sanoit kiinnostavasti tästä, että se on ikään kuin yksittäisen kansalaisen niin kuin rahalla äänestämisen ja kulutustottumusta ja tämän lautasmallin ja muun, niin kuin, että tavallaan että se muistuttaa, että mun mielestä siinä on se niin kuin valtava uuspuritanismin niin kuin vaara siinä koko tässä näin, että millä tavalla siellä ilme, että on jokaisen, varsinkin niin kuin nuorison, jotka on niin kuin tavallaan, joiden tulevaisuudesta siinä on vielä toisella tavalla kysymys, että ikään kuin, että se on melkein se on niin kuin anorektinen, yhtä niin kuin neuroottinen suhde, siis omiin valintoihin ja vääristynyt suhde kuin anoreksiaa sairastavalla ihmisellä siihen, että mitä herneen syöminen vaikuttaa mihinkäkin. Että niin kuin tavallaan, että niin kuin se olisi yksittäisen ihmisen vastuulla se yksittäisten kulutustottumusten ja se tavallaan niin kuin kaventaa sen kuvan myös sellaiseksi, että jos joka päivä todella ahdistuneena tekee todella tärkeitä ja oikeita valintoja, niin se tavallaan on sitten siinä. Se on niin kuin tietyllä tavalla niin kuin sisäänpäin kääntynyttä aggressiota, niin kuin se kyllä, koko niin kuin touhuilu. Ja se on siis jännä, että jos miettii, siis totta kai myös omalla elämäntavalla on merkitystä, no, mutta sen suhteen ne säännöt tai ohjeet on kauhean simppeleitä. Ei tarvitse tuskailla 100 000 eri tuotteen ja ympäristömerkin kanssa. Asuu pienemmässä asunnossa, lämmittää sitä vähemmän, ajaa vähemmän autolla, syö vähemmän eläintuotteita, lentää vähemmän. Ei sen jälkeen tarvitse miettiä mitään ympäristömerkkejä. Mutta taas jos niitä valintoja ei ole tehty mahdollisiksi, niin siihen taas etenkin niin köyhempi yksilö pystyy tosi vähän vaikuttamaan. Ja tästä itse asiassa mun ystävä oli mukana tekemään kiinnostavaa raporttia. Sen nimi oli Kohtuuden rajat. Se tuli muutamia vuosia sitten. Ja siis tutki suomalaisten yksin perusturvan varassa elävien ihmisten kulutusta ja elämäntapaa ja sen niin ympäristövaikutuksia. Ja kannattaa kuunnella, ei hätkähtää, kun sanon tämän. Se johtopäätös oli se, että myös näillä ihmisillä se kulutuksen ympäristövaikutukset oli niin kuin globaalia keskiarvoa reippaasti korkeammat, eli liian isot. Mutta se johtopäätös ei siitä ole, että hyitä suomalaiset köyhät tekin kulutatte liikaa. Vaan se johtopäätös oli, että ei pysty valitsemaan esimerkiksi sellaista asumisen muotoa, jossa ei lämmitettäisi fossiilisella polttoaineella. Ei pysty elämään monilla alueilla ilman henkilöautoa. Halvin ruoka on tuotettu niin kuin ympäristöllisesti toisella tavalla. Esimerkiksi eläintuotteet on suhteettoman halpoja ja niin edelleen. Ja siinä niin kuin, jollei noita rakenteita pystytä muuttamaan, niin silloin yksilön valintamahdollisuudet on aina tosi paljon rajoitettuja. Ja ruoan, energian, asumisen, liikenteen kohdalla ne on hyvin yksinkertaisia päätöksiä. Mitä tuotantoa tuetaan poliittisesti, minkälaisia kaupunkia kaavoitetaan ja niin edelleen. Ja siihen ihmiset ei voi puuttua yksittäisinä kuluttajina, vaan nimenomaan osallistuvina kansalaisina. Joo, tuosta oikeastaan on lyhyt matka siihen, mitä ajattelinkin seuraavaksi kysyä. Kun lueskelin tuossa Hanna Arendtia, ja hänellä on siis ajatus, tai hän on niin kuin paljonkin käsitellyt sitä ajatusta, että vaikka niin kuin ihmisoikeudet ei ole sama asia kuin kansalaisuus tai kansalaisoikeudet, niin ne ihmisoikeudetkin käytännössä toteutuu useimmiten kansallisvaltion kautta. Niin että ilmasto ja ympäristö on vähän niin kuin ikään kuin vastaavassa asemassa analogisia sillä tavalla, että ilmastonmuutos tai mikään ympäristöön liittyvä ilmiö niin kuin tosi harvoin rajoittuu valtioihin, siis ihmisen keksimiin rajoihin. Mutta että tarvitaanko muutosta kuitenkin nimenomaan näiden kansallisvaltioihin kuuluvien poliittisten instituutioiden, niiden tarjoamien välineiden kautta? Tuosta voisi niin kuin tulkita, mitä Villekin sanoo. Tässä kohtaa mä aina
kadun, että mä en ole koko elämäni opiskellut taloutta. Kieltämättä minäkin. Mulla on onneksi kavereita, jotka on opiskellut. Joka se lyhyt vastaus on joo, jos ajatellaan niin kuin ilmastonmuutosta. Ja se on silleen simppeli asia toisaalta, että ilmastonmuutos itsessään on globaali ilmiö. Siis se koko ilmastodynamiikka on aidosti globaali. Se niin kuin lehmän pieru Suomessa tai Pekingissä, kivihiilellä lämmitetty talo, niin ne molemmat päästöt osallistuu ihan siihen samaan globaaliin dynamiikkaan. Mutta se, millä tavalla päästöt tulee, niin nehän on usein paikallisia asioita. Ne voi olla alueellisia asioita tai EU:n laajuisia asioita. Eli vaikka se on globaali ilmiö, niin ne tavat torjua sitä itse asiassa voi olla hyvinkin paikallisia. Joskus niiden täytyy olla laajoja. Niin sen takia myös totta kai valtiot on merkittäviä toimia. Suomessa vaikka just valtio, että minkälaista energiapolitiikkaa se ohjaa, niin käytännössä se vaikuttaa siihen, millä tavalla kaupungit ja kunnat voi toimia ja lopulta myös yksilötkin. Tuossa käytit termiä ohjaa, eli siis niin kun tästä vois niin kun tehdä tämmöisen tulkinnan, että tarvitaan poliittista ohjausta, ei riitä niin kun lompakolla äänestäminen, vaan se on se ohjaus kuitenkin. Joo, totta kai. Ei, vaikka joskus kuulee väitettävän, että pitäisi vaan niin valistunut kuluttaja osaa valita ilmastoystävällisiä tuotteita. Tuotanto ei muutu sillä lailla. Ei meillä, jos asiat menisivät niin, niin meillä ei olisi mainosteollisuutta. Mitäs taiteilijan näkökulmasta kuulostaa? Poliittinen ohjaus. Musta se kuulostaa. Mä kaipaan siis rohkeita johtajia. Mä kaipaan oikeasti hyvää johtajuutta. Ihan todella... Niin, mä todella kaipaan siis. Minun mielestä tätä ilmastonmuutosta esimerkiksi ei pidä minun kontolle laskea. Sen torjumista niin ei minua pidä niin kuin, minun kaltaisten ihmisten kykyjen varaa. Minä mielellään teen niin kuin sanotaan, ihan vaikka aika tiukastikin. Nykyaikana harvinainen lausunto, että mielellään tekee. Kunhan päästään samaan veneeseen. Se olisi ihanaa, mä eniten haluaisin päästä samaan veneeseen. Haluaisin voida kokeani olevani kansalainen. Joo. Kuitenkin siihen liittyy joku semmoinen arvomaailma, että aina kun menee ulkomaille, niin mielellään on Suomen kansalainen. Mm. Paitsi Grönlannissa ei ole mitään syytä mainostaa Suomen kansalaisuutta, koska siellä on kaikki paremmin. Minun henkilökohtaisesta pienestä näkökulmastani. Mutta Suomessa se Suomen kansalaisuus ei kauheasti tunnu miltään. Mm. No heitäpä tässä tämmöinen kevennyksen tähän kohtaan, että meillä on perustuslaissa, edellisissä keskusteluissa on käsitelty kansalaisen velvollisuuksia oikein, että meillä on perustuslaissa mainitaan maanpuolustusvelvollisuus, niin pitäisikö sinne, jos puhutaan poliittisesta ohjauksesta, niin laittaa vaikka jotakin siihen tyyliin, että ilmastonmuutoksen torjumisvelvollisuus? No jos... Ihmisillä on velvollisuuksia, niin sit niillä pitää olla myös mahdollisuuksia tehdä niiden eteen jotain. Se on varmaan, jos niin kuin ylipäänsä tämmöisen ympäristöhuolen, ympäristöahdistuksen, ympäristöpelon varmasti keskeisiä syitä on se, että ihmiset ei näe toiminnan mahdollisuuksia enää mitään niin kuin merkityksellisiä tekoja, joilla voisi vaikuttaa siihen. Ongelmat tuntuu liian isoilta, ongelmat tuntuu liian etäisiltä. Ja se on selvää, jos kansalaisuutta just ajatellaan yksilönä. Multa siis usein luonnolla opiskelijat vaikka kysyvät, että no mitä mun pitäisi tehdä? Niin kun mä yritän tavallaan korostaa, että se on silleen väärä kysymys, että ei pidä, että jos kysyy, mitä mun yksin pitäisi tehdä, niin se vastaukset on aika toivottomia. Mutta jos se kysymys on, mitä yhdessä pitäisi tehdä, niin sitten ne muuttuu niin kuin paljon mielekkäämmiksi. Se on sitten jokaisen valittava, haluuko toimia puolueessa, kansalaisjärjestössä tai jossain ulkoparlamentaarisessa kansalaisliikkeessä tai miten, mutta se että siirtää sitä niin kuin poliittisen toimijuuden ideaa siitä epätoivoisesta, yksinään olevasta ihmisestä niin kuin toisten kanssa liittoutuvaksi ihmiseksi. Ja kyllähän se ajatus siitä, että jos ilmaston lämpenemisen torjuminen olisi jotain käytännön tekoja, jotka voitaisiin valmistaa Suomen asevelvollisia,
Kyllähän se nyt ihan oikeasti, ihan siis, jos sellaisia, että se, että kyllähän siis ihmisen niin kuin tarve tuntea tekevänsä jotain hyvää, liittyä toisiin ja olla tarpeellinen, on siis kuitenkin ihan perustavanlaatuinen tarve. Että olisihan se nyt varmasti ihan siis fantastista, jos oikeasti nuoria ihmisiä voitaisiin valjastaa johonkin oikeasti tarpeelliseen. Kyllä. Ja jopa Yhdysvalloissa on nyt käynnissä, se onkin aika monta vuotta ollut käynnissä, mutta se on nyt näiden välivaalien myötä vahvistunut keskustelu, okei, edelleen tietysti marginaalinen, mutta nouseva keskustelu tämmöisestä vihreästä uusjaosta, eli tämän 30-lukulaisen Green New Dealin inspiroima tämmöinen niin kuin New Deal tai Green New Deal-ajatus, eli sitten yhteiskuntaa nimenomaan lähdettäisiin rakentamaan ympäristöllisesti sekä niin kuin vähemmän kuormittavaan suuntaan, että myös sellaiseksi, että se voi sopeutua muutoksiin ilman, että vaikka eriarvoisuus räjähtää käsiin. Ja siinä usein yksi tämmöinen toimintatapa, mitä nostetaan Yhdysvalloissa esiin, on tämmöinen työtakuu, että voitaisiin taata ihmisille mielekkäitä työpaikkoja, joissa voi auttaa yhteiskunnan muutoksessa. Joo. Sen sijaan, että tekisi lähtöjään niin kuin vahingollista työtä. Joo. Ja se on jännä juttu. No pikaiselle tangentille, nimittäin mä oon nyt tänä vuonna lähipiirissä ja ihan niin kuin sattumalta kohtaamien ihmisten kohdalla munikäisiä ihmisiä, jotka on alkanut itselleen puhua ja läheisilleen siitä, että se kokee, että heidän oma työnsä on niin kuin haitallista. Hmm. Ja se on semmoinen ajatus, mihin mä en niin kuin törmännyt vielä muutama vuosi sitten. Se on jotenkin sen tapa, miten ihmiset mieltää myös oman elämän ongelmaa. Että olennaista ei ole pelkästään se, että on työpaikka, vaan että se työpaikka olisi niin kuin hyvä maailmalle eikä aktiivisesti huono maailmalle. Eli jos ajattelee IT-alaa, niin on monia työpaikkoja, joiden tehtävänä on mahdollisimman paljon lisätä energian kulutusta ja lisätä resurssien kulutusta, että tuotekierto olisi mahdollisimman nopea. Tapahtuu se sitten ohjelmoinnissa tai fyysisten esineiden siirtelyssä. Niin siitä voi alkaa tuntea ihmiset niin kuin aktiivista syyllisyyttä myöskin. Se on jännä uusi kuvio. Joo, varmasti ihan totta. Mites luin Villen sun yhden teoksen ja siinä oli käsittelit, että ihminen ja ihmiset toimii aina tiettyjen materiaalisten reunaehtojen puitteissa. Ja siinä oli sulle tämmöinen käsite kuin niukkuuden politiikka. Mitä sä sillä tarkoitat? Se oli minusta aika kiinnostavaa. Se on siis Niukkuuden maailmassa -kirja, jossa mä käsittelen luonnonvarojen niukkuutta. Ja ehkä se niinku ydinpointti siinä kirjassa on, että niukkuus ei ole pelkästään se, että jotain ainetta on liian vähän. Et esimerkiksi vesilasini on tuossa tyhjä. En kärsi veden niukkuutta, koska vieressä on tuommoinen kannullinen. Mutta siis, että niukkuus voi olla myös vaikkapa johtua siitä, että vaikkapa fossiilisia polttoaineita on runsaasti, mutta niitä ei voida käyttää, koska ne aiheuttaa ilmastonmuutoksen. Että on tuhansia tonneja hiiltä ja kaasua ja öljyä käsillä, mutta niiden käytöstä pitäisi luopua. Se on niin kuin yksi niukkuuden muoto. Tai vaikka ruokakysymyksissä, monissa maissa, joissa on runsaasti ruokaa, voidaan kärsiä akuuttia nälkää, koska ihmisillä ei ole mahdollisuuksia hankkia sitä ruokaa. Eli se oli tavallaan se kirjan pointti, oli avata sitten, miten monenlaisella eri tavalla puutetta ja niukkuutta voidaan kärsiä. Ja siinä ei ehkä ole niinkään käsitettä niukkuuden politiikka, mutta puhuin siis niukkuuden maailmasta siinä mielessä, että tällaista niin kuin yhdistyvien ympäristöongelmien ja vallan ja eriarvoisuuden ongelmien yhdistelmä pahentaa sitä kokemusta niukkuutta, pahentaa sitä elettyä puutetta. Ja ainoa keino kestävästi reagoida siihen, että oikeasti luonnonvarat käy niukoksi, on vähentää eriarvoisuutta ja jakaa ikään kuin sitä painolastia keskenään. Että se on tämmöinen absoluuttisen niukkuuden, joka on sitä ihan oikeaa asioiden puutetta, ja sitten sen niin taloudesta ja vallasta johtuvan suhteellisen niukkuuden välistä peliä yritän avata siinä kirjassa. Joo. Tässä Lealta sun mielestä kuulostaa niukkuuden maailmassa.
Mä palasin taas mietteissäni sinne seurapalukkiin ja mietin sitä tavallaan sitä sellaista, että kuinka iso keskeinen osa siitä jonnekin kuulumisen ja tavallaan semmoisen syvän rauhan ja onnen tunteesta oli myös se, että siellä oli vain yksi pieni kauppa, jossa oli todella pieni ja huono valinnanvara. Se on ihmeellinen onni, mikä tulee siitä, että me kaikki jaetaan ne samat resurssit. Siellä ei ollut sillä tavalla puutetta, etteikö meiltä jokainen olisi saanut siis syödäksensä. Mutta siis, että se oli todella pieni se valinnanvara. Ja sitten, että talossa, jossa me asutaan, ei missään nimessä ole suihkua, niin että se tulee vettä sisälle. Että siihen päivittäiseen puuhasteluun ihan niin kuin siihen niin kuin peruselintoimintoon, että voi juoda, että voi syödä, niin piti jäävuoresta hakea niin itse kantaa se vesi sisälle. Suihkuun, siellä oli yksi suihku kunnan talolla, jonne sai. Ja aivan, mä kävin sen 5 viikon aikana, mitä mä olin Grönlannissa, mä kävin 4 kertaa suihkussa. Ja tämän mä oon huomannut ennenkin, että kerran 2 viikossa riittää aivan hyvin, jos tietyt paikat jotenkin hoitaa. Niin kuitenkin mä lotraan 1,5 tuntia päivässä suihkussa, jos mä saan vapaasti valita. Että se tuo kauheasti sitä elämän sisältöä, kun siihen näihin, kun ne peruselintoiminnot tavallaan ei hoidu liika helposti. Ja se tuottaa kauheasti niin kuin tuottaa niin kuin toisiin liittymistä, kun jokaisella ei ole semmoista omaa bunkkeria, missä kaikki omavaraisesti pystyy hoitamaan itse, vaan se johtaa väistämättä niin kuin vaihtoon, joka väistämättä johtaa siihen, että joku käy loihumassa jäävuoresta jotain ja jakaa sitä muillekin. Ja se niin kuin väistämättä johtaa semmoiseen niin kuin luonnolliseen vaihtoon ja muiden ihmisten tarvitsemiseen ja siihen, että on itse tarpeellinen. Tuossa on ehkä jotain, tai yksi pieni ulottuvuus, mikä liittyy mulla myös tähän puutarhakokemukseen. Siis siinähän itse asiassa niin kuin tiettyinä aikoina vuodessa on puutteen sijaan valtavaa yltäkylläisyyttä. Me asutaan vaimon kanssa, tai se on meidän äidin kuolinpesänä se paikka, mutta vaimon kanssa käytännössä pääosin hoidetaan sitä. Jos mä kahdestaan, niin eihän pystytä syömään sitä kaikkea. Joo. Joten sitten mä kuljen junalla Tampereella ja soittelen epätoivossa ystävät, ottakaa, joskus on vienyt tuttuja ravintolaankin epävirallisesti vihanneeksi, että syökää nyt pois. Niin se synnyttää tavallaan just ihan erilaisen suhteen siihen ruokaan. Ja sitten taas kun syksy alkaa ja pitää alkaa käydä kaupassa, niin se on vähän aikaa se minikulttuurisokki. Ai niin, niin mun pitää ostaa salaattia. Sitten mulla ei olekaan niin kuin liikaa salaattia. Ja se on tavallaan niin kuin eri asia, että itse loisi, niin kuin nyt mä asun Vuosaaressa omakotitaloalueella, meillä on sellainen vanha omakotitalo jostakin 50-luvulta, jota me ollaan bla bla. Sitten me eletään siellä kaikki omissa bunkkereissamme. Siinä on naapureita, niillä on se oma bunkkeri kaikilla, mutta me ei tarvitse olla missään tekemisissä, koska me oikeasti tarvita kenellä. Kaikilla on omat suihkut, kaikilla on omat autot, kaikilla on omat vehkeet. Mä voin itse ruveta siis niin kuin leikkimään sellaista leikkiä, jossa mä rajoitan itseäni tai muuttaisin johonkin kolhoosiin. Mutta ne on kaikki niin kuin imaginaarisia leikkejä, vaikka ne konkretisoituisi jollakin. Mä kauheasti toivoisin, että ihan oikeasti tämä loppuisi. Ihan oikeasti tulisi se sähkökatko, ihan oikeasti jouttaisi kuoleman vaaraan. Oikeesti. Että mulla tulisi semmoinen, että me oltaisiin samassa veneessä. Että se ei ole, että minä olen tämmöisen porukan keksinyt ja meillä on tämmöiset leikit, että meillä ei ole kenellekään autoa ja me käydään vain kerran viikossa suihkussa. Se on kuitenkin niin kuin imaginaarista leikkiä. Me varaudutaan johonkin, joka ei vielä ole. Mä toivoisin, että mut pakotettaisiin lopettamaan. Suihkussa käynti. Se voi tietysti tapahtua kahdella tavalla. Että se voi tapahtua just silleen, että se on se niin kuin onnettomuus, katkos ja muu, ja sitten se pitää sille voi helvettiä opetella sille kantapään kautta, niin. Ja tosi monta ihmistä sattuu tosi paljon. Tai sitten se voidaan tehdä silleen, että siihen valmistaudutaan tosi hyvin etukäteen. Kyllä, kyllä. Että jos vaikka nyt alettaisiin rakentaa kaupunkeja uusiksi, niin että kaikille ei ole pakko olla autoa, ja kaikilla ei ole pakko olla omaa pesukonetta, ja voi olla paljon enemmän perinteisiä yhteisiä pesutupia ja niin edelleen. Koska siis tämä itse asiassa liittyy siihen, mitä sä puhuit niin kuin nuorisosta ja tästä puritanismista. Joo. Eli kun helposti tulee se semmoinen vastareaktio ympäristöpuheesta, että nyt meitä vaaditaan vaan luopumaan siitä ja luopumaan tästä. Ja osa asioista on luopumista. Jos on totuttu, että joka vuosi lennetään 2 kertaa ulkomaille, pitää luopua. Joo, ei voi jatkuu. Sen kaltaisen toiminnan pitää vähentyä maailmassa.
Sen jo olennaiset kysymykset on kuitenkin tuollaiset perustarpeet, niin kuin asuminen, liikkuminen, syöminen, muu, niin saman asian, tismalleen saman asian, voi käytännössä tehdä tavoin, joiden välineensä luonnonvarojen energian kulutus on niin kuin huima, se voi olla monisatakertainen. Hyvin yksinkertainen esimerkki on se, että syökö vaikka kotimaista kestävästi kalastettua järvikalaa tai norjalaista kassilohta. Yhden syöminen parhaimmillaan poistaa ravinteita liikaravinteisistä vesistä. Toisen kasvattamisen on rahdattu Argentiinan edustalta pieniä kaloja, jotka on jo ylikalastettu. Ne niin kuin aivan eri maailmasta, mutta se on niin kuin ravinteikkaasti ja se on niin kuin se ruokalajiin helposti kulttuurisestikin ihan samannäköinen asia, mutta se niin kuin toiminnot on eri maailmasta. Ihan sama, liikutko junalla, liikutko yksityisautolla. Jos asiat on järjestetty hyvin, se on sama kokemus periaatteessa. Sama tarve tulee tyydytettyä, mutta jälleen se niin kuin kulutuksen ja myöskin niin kuin ympäristösivuseuraisten määrät ja laadut, ne on kuin ihan eri maailmasta. Ja siinä just se on olennainen se yhdessä tekemisen, siis kansalaiset joukkoliikkeinä ja niin kuin painostamassa yhteiskuntia ohjaamaan ja rakentaa itseään uudelleen, koska yksilöt ei voi tehdä tota päätöstä, että ei. Nyt mä muutan koko yhteiskunnan aineenvaihdunna. Ne voi tehdä niin kuin sä kuvasit tämmöisen ekokylän. Niin, tai jonkun kommunin, mutta se ei muuta niin kuin isompaa yhteiskuntaa millään tavalla. Se ei tavalla. Muuta sitä yhteistä todellisuutta. Monet siis vähän vasemmistolaiset historioitsijat ja talousajattelijat puhuu tästä yhteiskunnan aineenvaihdunnasta. Ja musta se on niin kuin hyvä käsite, että se niin kuin koko vähän niin kuin eliön ruumis muuttuu sillä tavalla, se syö eri asioita. Se polttaa energiaa eri tavalla, veri kiertää eri tavalla, hormonitoiminta muuttuu, niin yhteiskunnat vaatii samanlaista ihan niin kuin perustavanlaatuista aineellista muutosta, jotta yksilöt voi myöskin muuttaa elämäänsä kestävästi. Sä mainitsit, Ville, tuossa puheen, siis kuluttamiseen ja ilmastonmuutokseen liittyen, niin keskustellaan vähän keskustelusta. Sehän on muodikasta. Siis miten ilmastonmuutoksesta keskustellaan, niin ihan ensin tuli mieleen, mihin viittasittekin itse asiassa molemmat tuohon, että se monesti rajautuu siis nimenomaan niihin yksittäisiin kulutusvalintoihin, muovikasseihin tai kestovaippoihin tai niin edelleen, ja se tavallaan se iso kuva jää jotenkin etäiseksi, olkoon se sitten se iso aineenvaihdunta. Niin kysynpä tämmöisen kysymyksen, että miten siihen on mahdollista, olisi mahdollista päästä sitten tähän, että keskustelukin menisi kohti laajempia kokonaisuuksia ja saati sitten se, että tämmöinen keskustelu ja tieto muuttuisi toiminnaksi. Inhottava kysymys. No, kyllä se peruslähtökohta on, että ei puhuta enää, ei keskitytä siihen yksilön elämäntapavalintoihin ja ostosvalintoihin ja tällaista. Ei lähetä siitä. Silloin kun me lähdettiin tekemään esimerkiksi biostutkimusyksikön kanssa tämmöistä toimittajayhteistyötä kolmisen vuotta sitten, niin silloin toimittajat olivat sanoneet, että ei oikein ihmistä jaksa lukea ympäristöuutisia, eikä tämä kiinnosta. Ja sitten ne pitää pukea just tämmöisen niin kuin henkilövalintoja ja muiden kautta. Ja nyt tuntuu, että se on muuttumassa. Se on ehkä niin kuin ainoita semmoisia tosi rohkaisevia signaaleja yhteiskunnassa tällä hetkellä, että ympäristöasioista halutaan puhua muutenkin kuin sen yksilön elämäntarinan ja yksilön kulutuksen ja tämmöisten niin kuin nasevien, klikattavien juttujen kautta, että halutaan puhua yhteiskunnan muutoksesta. Se on niin kuin musta perusedellytys. Se ei riitä, mutta sellaista tarvitaan. Tämä tuntuu niin kuin vaikealta siksi, kun tavallaan mä taas palasin sinne seurapalukkiin. Että niin kun, siis koko tämä globalisaatio ja koko, kun meillä me ollaan niin, kun tavallaan niitä faktisia ongelmia, joita on, ja sitä, että kuinka paljon me ollaan kasvatustu ja kuinka paljon meillä tavallaan, me tavallaan joudutaan oikeasti, niin kun meidän on mahdollisuus koko ajan paeta niin isoihin imaginaarisiin todellisuuksiin, kun koko maailma on tavallaan netin kautta meidän sylissä. Sitä on niin kuin mahdoton. Se tuntuu, ja sitten kun kansa jakautuu kahtia, kun tällä nykyisellä politiikalla, joka on jatkunut tähän niin kuin häviäjiin ja voittajiin, Niin tavallaan se, että se tuntuu ihan että se vaatii jo sellaista niin kuin sivistyneisyyttä, että pystyy ylipäätänsä löytämään tietoa ja haarukoimaan siitä, mikä tieto on
faktista ja muuta. Ja tota niin, niin mikähän mä olin tällä jutullani menossa? Se riittyi siihen, mitä sä sanoit. Tota. Nyt mä tökkäsin ihan kirveskiveen. Ota hetki. Tän aiheen kanssa käy helposti, niin päivittäin mulle. No, tota, no mä voin kommentoida, joo, mitä mulle tuli itse mieleen, niin kuin se, kun mainitsit Lea tuosta, että on sitä silpputietoa ja valtava määrä sitä tietoa on niin kuin napsauksen, se on napsauksen päässä kaikki se. Ja sitä, ja se, sitä on paljon ja sitten se tietysti, jos nyt eletään niin kuin väitetty sitä totuuden jälkeistä aikaa, niin se on helppo kieltää, että ei pidä paikkaansa. Mutta itse ainakin niin kuin, jotenkin väkevimmät kokemukset ilmastonmuutoksesta, ympäristöasioista on tullut taiteen kautta, siis sillä tavalla, että se on jotenkin tullut iholle ihan eri tavalla kuin luettelo siitä, että paljonko lämpöasteita on nyt noussut ja näin. Että se jotenkin näkisin, että tässä on omien, puhtaasti omien subjektiivisten kokemusteni mukaan niin kuin taiteella on niin kuin huikeat mahdollisuudet vaikuttaa. Ja sitähän on paljon enemmän niin kuin ympäristötaidetta tai ilmastonmuutoksesta käsittelevää taidetta, että tavallaan voisi ajatella, että sun reissukin sinne on tämä toivon ja näytelmän hakureissu pohjoiseen, niin on niin kuin siihen suuntaan. Niin, tuohan on mielenkiintoinen kysymys tuo asia, tuo taide ja ilmastonmuutos tai taide ja taide jonkun. Mä vastaan ehkä tuohon ensimmäinen, kun mä sain vähän siitä jutujuuresta kiinni, mitä mä olin äsken. Joo. Sanomassa, että tavallaan tämä, että, niin kuin, että millä tavalla esimerkiksi tietoa tulee kansalaisille siitä ja tästä ja tuosta, vaikka ilmastonmuutoksesta, niin että koko tavallaan niin kuin journalismin kriisi myös. Että kyllä mä siinä näen, vaikka mä ymmärrän, että se voi olla sinne ydinpommi, että jos puhuu, että mainitsee sanan kapitalismi, niin se voi sitten voi vaikeuttaa keskustelua ja kaikkea. Mutta tavallaan tämä, että kun kaikki kun muuttuu tavallaan niin kuin journalismi sellaiseksi, että siellä on vaatimuksia kaiken maailman klikkiotsikoista ja kuinka paljon tulee klikkauksia ja muuta, ja sanomalehtiä menee pörssiin ja muuta, niin tavallaan siinä kohtaa tavallaan sellainen, niin kuin, että on asioita, että se tiedon välityksen, niin kuin tavallaan moraali itsessään, niin se muuttuu niin kuin kauhean paljon monimutkaisemmaksi, kun se ihmisten niin kuin tavallaan sellaisia niin kuin välittömiä tarpeita viihtyä pitää yrittää tyydyttää ja pysyä linjoilla. Niin, tota, niin, niin, no joo, mutta siitä taiteesta, tota, mä tavallaan vierastan, niin kun mä itse olen siis teatteritaiteilija, ja senkin voi varmaan moni teatterin tekijä ymmärtää kauhean monella tavalla. Mulle se teatterin viehätys on siinä, että siinä on eläviä ihmisiä kerääntynyt yhteen, niin kun sekä näyttämöllä on osa ja katsomossa on osa, se on ihan keskeistä. Ja, tota, ja se on sen koko jutun idea, että siellä on eläviä ruumiita. Tai samassa vartaloja, samassa tilassa eläviä ruumioita, että siksi mä inhoon mikrofoneja videoita, että mun mielestä se on niin kuin meillä molempia on nyt täällä. Mun mielestä se on vastenmielistä, mä siis mä olen aivan dinosaurus ja mä hyväksyn, enkä mä toivottavasti pitkään elää täällä. Mutta niin, niin mutta koska se on se ruumis on se kaikkein tärkein ja tota, sitä kautta tavallaan se, että sitä asiaa käyttäisi jonkunlaisen tietoisen manipulaation välineenä, että mä niin kuin suhtautuisin niihin ihmisiin, jotka ovat sinne paikalle tulleet sellaisella tavalla, että mulla on joku ihan selvä agenda, esimerkiksi herätkää pahvit kierrättämään, niin se tuntuu musta siltä, että mä niin kuin raiskaisin sen hetken ja että sen, mikä mulle siinä, että ei ole mitään pyhää, jos mä voin käyttää sitä hetkeä niin kuin ikään kuin suhtautua katsojiin niin, että ne ovat minua tyhmempiä. Ja minun pitää niin kuin valistaa heitä. Mä en itse katsojana kestä sekuntiakaan sitä, että mua manipuloidaan. Ja tota niin, vaan mä haluan mennä sinne katsomaan sitä, että joku jakaa kokemuksensa aikalaisuudesta tai mistä tahansa. Joku ottaa sen riskin, että se oikeasti kertoo, miltä siitä oikeasti tuntuu, vaikka se olisi pukenut sen minkälaiseen metaforaan tahansa niin kuin tekijänä. Ja sitten mä voin niin kuin heijastella, että siinä subjektiivisen kokemuksen rehellisessä jakamisessa. Ja mä en nyt tarkoita, että siellä esitellään omia alushousuja, vaan että ottaa sen riskin, että jakaa sen kokemuksen, josta ei ollenkaan tiedä, saako se mitään vastakaikua, onko se luvaton, onko se täysin yksityinen ja tuntuuko kenestäkään tältä. Niin sitä mä menen teatterista hakemaan, että joku ottaa riski, koska ainoastaan siinä absoluuttisessa subjektiivisessa rehellisyydessä mun mielestä on se kommunikaation ja vuorovaikutuksen mahdollisuus. Ja jos se sattumalta käsittelee ilman, mä tarkoitan, että paljon suorempi vaikutusmahdollisuus mun mielestä on esse,
torilla huutaminen, että se tavallaan, että jos mä lähden tekemään vaikka näytelmää siitä ilmaston lämpenemisen ahdistusrurusta, niin mun pitää ottaa se, näytelmä on kuitenkin olento, jota mä en hallitse. Se sisältää tiettyjä lainalaisuuksia, joita mä en voi kahlita, mä en voi ottaa sitä, niin kuin, että nyt minä kirjoitan tästä näin, tällä tavalla ja tämä menee tästä näin. Sillä on niin kuin omat lainalaisuutensa, se on mysteeri, se on niin kuin olento, jonka täytyy tulla siksi, mikä se on. Mä en voi pakottaa sitä, niin kuin kuvitella, että mä päätän, mitä siitä tulee. Se on niin kuin joku henkilö minussa, joka kirjoittaa, että mä en voi täysin hallita. Ja jos mä yritän pakottaa sen johonkin niin kuin tietynlaiseen niin kuin moraaliseen sanomaan tai johonkin, niin se on niin kuin, se on mun mielestä sen niin kuin asian hyväksikäyttöä, sen hetken hyväksikäyttöä ja sen taiteen kaventamista. Mä voin lähteä tekemään ilmaston lämpenemistä, herrat yksin tietää, mitä siitä tulee. Niin se pitää olla. Kyllähän tuo tietysti niin kuin tiedosmielessä pätee kaikenlaiseen taiteeseen. Se on taide. Se on naivina ajatuksena viestin viemisestä, olkoon se taiden muoto, joo, mikä tahansa on hirveän problemaattinen. Ja sitten jos siitä menee vielä niin kuin ympäristöviestintään ylipäänsä, siis mietin itseäni tutkijana tai toimittajana tai tietokirjailijana tai luennoijana, mitä kaikkea on ollut, niin helposti ympäristöviestinnässä se ajatus viestistä on hirveän naivi. Yksinkertainen, että on ikään kuin valmiiksi joku paketoitu, että meillä on tämä ympäristöviesti ja kunhan me saadaan se jollain keinolla tonne ja sitten se niin kuin motivoi ihmisiä, se vaikutus tulee. Että se on niin kuin naivi ajatus viestinnästä, ihmisen psykologiasta, ylipäänsä siitä, minkälainen olento ihminen. Ja tästä oli hirveän hyvä esimerkki. Tästä taannoin New York Magazine-lehti julkaisi tämmöisen tekstin kuin Uninhabitable Earth, joka on siis varmaan maailman historian luetuin ilmastonmuutosta käsittelevä juttu. Ja sen niin kuin lehden selkeästi luetuin juttu sen historian aikana. Se oli tämmöinen niin kuin äärimmäisistä ilmastoskenaarioista koostu ikään kuin kauhunäytelmä. Se ei ollut siis taiteen kenttä, se oli ihan niin kuin tämmöistä asiapenajournalismia, mutta viihdettävästi kirjoitettu. Siitä alkoi niin kuin todella raju keskustelu tutkijoiden ja aktivistien kesken. Et siellä ei ollut ilmastonmuutoksen kieltäjät mukana. Mutta nämä tutkijat ja aktivistit väänsi siitä kättä, että saako ja voiko pelotella viestinnässä. Ja se oli hirveän semmoisia vahvoja joko tai näkemyksiä, että motivoiko pelko tai niin paralysoiko tai niin kuin halvaannuttaako se vaan ihmisiä, että se niin kuin käsitys ihmisten psykologiasta oli sellainen on-off katkaisunappula, että on joku viesti ja sitten se vääntää nappulaa ylös tai alaspäin. Ja todellisuudessa niin kuin sit myöhemmin muutama psykologian alan tutkijat puuttukin siihen keskusteluun, että sama ihminen voi reagoida samanlaiseen viestiin eri tavoin eri aikoina, eri paikoissa, eri ihmisellä on taipumuksia eri lailla, mutta vielä sitten sen päälle tulee se asia, että ei ole mitään yhtä ympäristöviestiä, vaan me ollaan tekemisissä jatkuvasti muuttuvan, vaikeutuvan ilmasto-ongelman, biodiversiteetti-ongelman ja monien muiden ympäristöongelmien kanssa, joten pitää oppia niistä asioista koko ajan ja soveltaa niitä koko ajan meidän elämän tilanteisiin. Että se viesti ei ole mikään semmoinen, otappa tästä meidän puolueemme ohjelma ja äänestä meitä, vaan se viesti on itse asiassa, että tarvitaan jatkuvaa poliitikkojen, toimittajien, mutta myös tavallisten kansalaisten niin kuin halua oppia näistä asioista ja soveltaa sitä tietoa elämään. Ja silloin oikeastaan, sit kun se muuttuukin, että se valta tulee myös sille niin kuin viestin vastaanottelu, että mun pitää myös soveltaa tätä niihin asioihin, jotka on sit relevantteja mun elämässä. Että millä tavalla voi toimia niin, että se viesti voi muuttua mielekkääksi. Ei tarvitse niin kuin pelastaa maailmaa, joka on tuolla jossain, vaan täytyy olla osallistuva kansalainen Suomen oloissa. Silloin siitä tulee myös jotenkin hahmotettava, joo, viesti. Mä oon oikeastaan siis tuosta täysin samaa mieltä. Siis, mä oon taustaltani itse retoriikan tutkija. Siis mua niin kuin rassaa se, että samastetaan niin kuin viestintä ja retoriikka.
koska niin kuin Ville tuossa sanoi ja Leakin, että viestinnässä siis ainakin implisiittisesti on se ajatus, että on joku nätti paketti viesti ja sitten se laitetaan niin kuin pahimmassa tapauksessa kohteeseensa, että viestitään. Kyllä. Kun sehän on niin kuin ihmisten toiminta, niin se on retoriikkaa, että siinä joku puhuu, tekee, sanoo symboleilla jotain, tekee ja sitten se tulkitaan tietyllä tavalla ja ne on ihan henkilökohtainen, alueellinen, paikallinen konteksti, missä se johtaa johonkin tai ei johda, sitähän ei voi koskaan tietää. Mutta että olisiko parempi puhua silloin niin kuin ympäristöretoriikasta ja tämmöisestä? Aivan. Ja se, mitä mä esimerkiksi itse olen omassa filosofin työssä, olen aika vähän oikeastaan nykyisin filosofi, mä olen enemmän monen muun alan tutkija tällä hetkellä, mutta filosofisessa työssä mä olen väitöskirjassa ja sen jälkeisessä kirjassa korostanut, että myöskään retoriset välineet ei ole neutraaleja. Mm. Että se, minkälaisia viestinnän tapoja valitsee, niin se vaikuttaa sisältöihin. Ja just viime vuosien yhteiskunnallinen keskustelu Suomessa on hyvä esimerkki, että jos rakentaa tämmöisiä vahvoja, niin kuin puhuu asiansa vahvojen vastakkainasettelujen kautta, niin silloin myös rakentaa maailmankuvaa, joka on jaettavissa helposti niin kuin selkeä rajaisiin palasiin. Ei, että se viesti ei pysy koskemattomana sen myötä, minkälaisia keinoja valitsee. Ei. Ja tämähän sit menee myös tähän taidekysymykseen. Tämä menee myös mikrofoneihin ja videoihin. Tai mä tarkoitan siis... Mä olen ehkä siitä vähän eri mieltä. Ei, mutta mä tarkoitan siis tavallaan, että se millä tavalla, joku, millä keinoin joku asia, niin se muuttaa sitä. Se muuttaa sitä sisältöä. Välinekin on retoriikkaa. Väline on ehdottomasti retoriikkaa. Väline on ehdottomasti siis niin kuin ihan siis todella kerta kaikkiaan on. Joo. No miten tuota... Kohta siirrytään kohti yleisökysymyksiä, niin heittäisin tämmönen sitaatti tuota eräältä suomalaiselta kansanedustajalta liittyen tähän keskusteluun. Niin hän on kirjoittanut näin, ei sanota nyt nimeä, mutta sanotaan paljon puhuva viesti. Minua häiritseekin tämän vuoksi nyt käynnissä olevassa ilmastonmuutosvouhotuksessa suhteellisuuden tajun puuttuminen. Suomen ilmastopäästöt ovat globaalisti pieniä. Lapsia ja nuoria pelotellaan Suomessa silti pian ilmastonmuutoksella samaan tapaan kuin keskiajalla peloteltiin helvetin tulella. Tämä on aika vahvaa retoriikkaa, mutta kysynpä näin, että pitääkö meitä Suomen kansalaisia, suomalaisia ihmisiä ylipäätään vähän pelotella? Että vähän Ville viittasikin tuossa siihen, että joillekin yleisöille pelottelu on paikallaan. Luin rivien välistä tuossa. No siis se on ilmiselvää, että kun on tuhansien ja tuhansien ihmisten kanssa eletään, tarkoittaa monenlaista puhetta, monenlaisia viestinnän tapoja, taiteellisia, journalistisia ja muita. Ei ole mitään siis hopealuotia viestinnässä. Se nyt on ilmiselvää, mutta se, jos siihen asiasisältöön menee, niin ilmastonmuutos ja monet muut isot ympäristömuutokset on aidosti superpelottava asia. Ne voi tehdä järjestäytyneet yhteiskunnat mahdottomiksi. Et se on vaan lähtökohta, että ei niihin nyt voi ainakaan silleen suhtaudu, että ei tässä nyt sovi mitään pelätä. Sitten totta kai se voi sekoittaa muutakin kuin pelkoa mukaan, mutta se pelko nyt väistämättä on siellä mukana, koska se uhka on niin iso. Onhan se niin ollut kehittyvä kuitenkin, että tästähän on nyt puhuttu vaikka kuinka pitkään. Ja että pakkohan se, että jossakin kohtaahan ne rupeaa, tämä on ollut koko ajan valmisteilla, kun mikään ei muutu, niin se peräseinähän häämöttää. Että eihän sitä peräseinää voi niin valehella tavallaan poissa olevaksi, jos se faktinen tieto rupeaa yhä enemmän osoittamaan, että meillä ei oikeasti tällä menolla paljon aikaa. Kyllä. Ja tietysti siihen, se mikä tässä nimettömän poliitikon kommentissa on tämä toistuva vetoaminen siihen, että me Suomessa ollaan kovin pieniä. Joo, se on. Se on kummallinen suomalainen jakomielitautisuus, että yhtäällä me voidaan ylpistellä sillä, että kyllä me pieneen kokoon nähden ollaan diplomatiassa ja kaikessa tehty tosi paljon, että kyllä pieni voi olla tosi iso, mutta sitten kun pitäisi tehdä jotain vastuullista, niin ei pysty, ihan liian pieni. Se on just noin, toi on hyvin, hyvin tuttu ilmiö melkein missä tahansa keskustelussa. Kyllä. Se lähtee tonne. Ja tietysti tämä vanha kunnon, että ei meidän kannata, koska ne muut kuitenkin tekevät sitten vielä pahemmin kuin nykyisin. Ne muut saastuttavat enemmän tai sotivat enemmän tai muuta. Kyllä. Viimeinen kysymys ennen kuin annetaan yleisölle puheenvuoro. Niin puhuttiin tuossa ilmastovaaleista, että siellä pitää olla takana isompaa liikehdintää, että tulee ilmastovaalit.
kysynpä tälleen suoraviivaisesti, että uskotteko, että meille tulee ilmastovaalit vai onko meille tulossa taas maahanmuuttovaalit, mikä itse asiassa voi olla jopa sama asia siinä vaiheessa, kun ilmastopakolaisuus vielä entisestään lisääntyy, mutta että uskotteko, että nyt se on kevään teema? Onko meille ilmastovaalit tulossa? Ainakin toivon, mutta tämä alkaa tulla niin kyyniseksi. En mä osaa sanoa muuta kuin, että mä toivon, okay, että meillä on tulossa ilmastovaalit. Toivossa on hyvä elää ainakin. Mä yritän tehdä töitä omalta osalta sen eteen, että tulisi. Okei, okay, hyvä. Tässä vaiheessa kiitokset keskustelijoille, väliaplodit. Kiitos. Sitten meillä on ihan hyvin aikaa yleisökysymyksille. Siitä edestä ensimmäinen. Vielä silloin, että pitäisi olla työelämävaalit eikä ilmastovaalit. Ja se oikeastaan pohjautuu aika pitkälle BIOSin tutkimukseen ja viestintään. BIOS on tehnyt tällaisia selvityksiä tai hyvin tarkasti lukenut esimerkiksi valtioneuvoston tulevaisuusselontekoa, jossa työelämän murros nostetaan niin kuin Suomen keskeiseksi ongelmaksi lähivuosina meidän niin kuin tulevaisuuden elinehdoksi, että me jollakin tavalla viisaasti se murros hoidetaan. Ja siellä puhutaan tietysti tekoälystä, siellä puhutaan ikärakenteen muutoksesta ja näin poispäin, ja sitten noin sivulauseessa ilmastonmuutos. Ja kuitenkin työelämä on se ihan keskeinen elementti tässä. Eli ja siis jotenkin hyvin niin kuin moniulotteisesti näiden pitäisi olla työelämävaalit. Et, esimerkiksi tämä taidekeskustelu, joka oli hyvin muotoiltua ja kiinnostavaa, niin että onko se väline retoriikkaa, niin että sen keskustelun niin kuin laajentaminen, että missä se väline luonne niin kuin alkaa. Et jos ajatellaan vaikka näitä meidän huippukapellimestareita, jotka ympäri vuoden lentävät ympäri maailmaa, että kuuluuko esimerkiksi se lentäminen, onko se väline siihen työntekoon, että missä me tehdään tämä raja. Ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. Joo. Eli siis sillä tavalla niin kun uudistaa työelämää sisältä käsin niitä rajoja niin kun pohtimalla ja sitten niin kun nostaa vaan pokkana enemmän esiin sen työelämän merkitystä. Ja sitten niin jotenkin tämä kansalaisuus, tai oikeastaan mä haluaisin kysyä nyt, että miten te näette tämän kansalaisuuden ja työelämän, että jos olisi se lähtökohta, että työelämä on tässä se suuri muutostekijä, niin miten tämän kansalaisuuden voisi siihen yhdistää? Joskus kauan sitten puhuttiin työpaikkademokratiosta tällaisista asioista. Mä haluan ensinnäkin kiittää kauheasti, että nostit ennen kaikkea mun BIOS-kollegoiden työn esiin tuossa. Olen vähän ollut mukana, mutta he ovat pääosin tehneet tuota puolta. Ihan keskeinen kysymys silloin, jos mietitään yhteiskunnan tämmöistä ekologista jälleenrakennusta, on nimenomaan se, että pystytäänkö ihmisille antamaan mahdollisuus löytää uudenlaista työtä. Et jos se muutos on vaan vanhojen työmuotojen tuhoamista, ihmisiä putoaa tyhjän päälle, se on selvä, että sillä ei ole elinkelpoisuutta. Tarvitaan, että semmoista keskustelua on käynnissä joissakin maissa, että jos vaikka fossiilipolttoaineiden tuotantoa aletaan alas, niin miten voidaan saada sille väelle uusia työpaikkoja. Mutta se koskee Suomessa vaikkapa esimerkiksi maaseudun tulevaisuutta, mistä me ollaan paljon puhuttu BIOSissa, että kun maailman ruokajärjestelmä mullistuu, niin voi olla, että Suomessa tarvitaankin yhtäkkiä huomattavasti enemmän työtä maaseudulla. Tai jos metsätalous muuttuu niin kuin sen on pakko muuttua, niin miten siellä saadaan vanhalle väelle uusia töitä. Ja silloin se on väistämättä myös niin kuin erilaista niin kuin ammattiyhdistysten asia, mutta se voi vaatia myös ihan uudenlaista työpaikkapolitiikkaa. Ja siis olen ehdottomasti sitä mieltä, että jos on ilmastovaalit, niin niiden pitää oikeastaan olla niin kuin ekologisen jälleenrakennuksen vaalit. Että ei riitä se, että puhutaan ilmastonmuutoksesta, vaan pitää puhua siitä, millä tavalla yhteiskunta rakennetaan uudestaan, koska sen pitää tapahtua seuraavan 10 vuoden aikana. Sitten on tämä vaalit
jos näissä vaaleissa ei saada jonkinlaista poliittista tahtoa yhteiskunnan muuttamiseen, sitten se on taas 4 vuotta. Et jos taas 4 vuotta puhutaan vaan niin kuin suomalaista identiteettipolitiikka-tappelua, niin sitten se on ferbi. Kyllä mä näen myös sen, että jos ei tätä pystytä pysäyttämään, muuttaa tätä kehitystä, että me jakaudutaan voittajiin ja häviäjiin, niin näiden häviäjien keinot niin kuin saada itselleen joku kuulumisen tunne johonkin, ne voi olla vaikka kuinka äärimmäisiä ne porukat, ja sitten sellaisten kanssa ei enää neuvotella. Ja ne tavallaan elävät sitten omassa todellisuudessaan, koska ne on jo sysätty niin kuin yhteiskunnan ulkopuolelle. Ja sitä kautta se, että tavallaan, koska työ on kuitenkin yksi aivan keskeinen meidän yhteiskunnassa kuulumisen tapa ylipäätänsä koko yhteiskuntaan, niin se on aivan äärimmäisen tärkeää, että tämä syrjäytymiskehitys saataisiin jollakin tavalla jollekin toisenlaiselle tolalle. Mutta kyllähän se on niinku koko niinku käsitys siitä, että mitä tarkoittaa hyvä yhteiskunta. Että onko se oikeasti kilpailuyhteiskunta, jossa niinku jollakin tavalla joku voi voittaa, vai onko se koko idea se, että kaikki pidetään mukana. Niinku kaikki pidetään mukana hinnalla millä hyvänsä. Että se tärkeintä olisi pitää kaikki mukana. Ja tietysti siihen, mitä Jouni puhuisit näistä väestöliikkeistä, niin nämä kysymykset ulottuvat myös globaalille tasolle. Se, että kun ilmasto-olot muuttuu joillain alueilla, niin sehän ei mitenkään itsestään johda mihinkään väestöliikkeisiin, vaan ne aiheuttavat tekijät on esimerkiksi se, että vaikkapa ruokatalous tuhoutuu tai yhteiskuntarakenteen perusteet romahtuu vaikkapa vesitalouden hajotessa tai muuta. Niin tiettyyn rajoin asti kuitenkin tämmöisiin niin kuin ilmasto- ja ympäristöolojen muutoksiin yhteiskunnat pystyy sopeutumaan, jos niitä yhteiskuntia rakennetaan. Niin ja ihan keskeinen asia maailmassa on ruokaturvan ja ruokasuvereniteetin edistäminen. Siis se, että ihmiset, jotka tuottaa maailmassa ruokaa, pystyy saamaan siitä ruoan tuottamisesta elannon. Jos se ei onnistu, niin nälkä ei tule lieventymään. Siis suuri osa maailman nälkäisistä esimerkiksi on ruoan tuottajia. Se, että ruoka on olemassa, ei riitä eliminoimaan nälkää. Tällaiset niin kuin taloudelliset ja ihmisoikeuksiin ja tasaveroisuuteen liittyvät kysymykset, niin ne on täysin erottamattomia siitä, miten hoidetaan ympäristö- ja luonnonvaraongelmia. Tämä liittyy just siihen, nostit aiemmin tämän mun kirjan Niukkuuden maailmassa niin kuin teemat esiin, niin ympäristömuutokset ei siis ole väistämättä katastrofaalisia. Ne on katastrofaalisia, jos yhteiskunnat ei onnistu valmistautumaan niihin. Ja käytännössä, niin kuin Lea sanoi, niin kuin kuorman jakaminen ja tasavertaisuuden edistäminen on se niin kuin ainoa kestävä tapa valmistautua sellaisiin muutoksiin kestävästi sillä tavalla, että se on niin ylisukupolvista. Pakkovallalla ja tämmöisellä niin kuin aitojen rakentamisella pystytään ehkä yhden sukupolven ajan hoitamaan sitä, mutta kyllä se riidat alkaa kuohua yli sen jälkeen. Kiitoksia. Seuraava kysymys. Siitä edestä, olkaa. Ehdotus yksi kysymys. Nythän on ollut puhetta jo pitkään siitä, että yhteiskunnallisessa päätöksenteossa sekä hallitustasolla että muualla pitäisi mennä tieto edellä eikä luulon pohjalta, jos kärjistää. Ja on ehdotettu, että pitäisi olla ehkä asettaa tiedeministeri. Minä ottaisin tästä semmoisen toisen näkökulman ja esitän sen ajatuksen, että pitäisikö seuraavan hallituksen sitoutua siihen, että hallituksen päätöksenteossa selvitetään ilmastovaikutus. Olipa kysymys lainsäädännöstä tai infrastruktuurista tai hankkeesta tai mistä muusta tahansa, jolloin tulisi niin kuin valaistettua sen, mihin kaikkeen päätöksenteko, johon kuitenkin poliitikot ovat vastuussa, missä kaikessa niin kuin on ilmastovaikutuksia, mutta myöskin vaikutuksia tehdä paremmin. Ja tämä pitäisi tietysti koskea EU:ta myöskin mitä suuremmassa määrin. Tämä olisi pieni ehdotus. Ja sitten kysyn tämmöinen
ison kuvan keskeinen kysymys se, että kun kuitenkin monikansallisissa puitteissa niin kun pitää niin kun kuitenkin tätä ilmastonmuutosta vastustaa ja strategioita kehittää, niin miten saadaan kehittyvät maat, ehkä sellaiset, joissa on isokin valtava kansan, tämmöinen väestökasvu kuin Nigeria ja tällaiset, miten saada heidät hyväksymään, että jotta me pääsemme yhteisiin tavoitteisiin, he eivät voi kuvitellakaan, että edes väliaikaisesti heidän kansalaiset pääsisi koskaan nauttimaan sellaisesta aineellisesta hyvinvoinnista, mistä me tässä länsimaissa olemme nauttineet, koska tämähän on hyvin vaikea paradoksi, että heidän pitäisi niin kuin nyt siirtyä tähän kestävän kehitykseen ilman, että ovat niin kuin olleet siinä vaiheessa, missä me muut olemme eläneet ehkä satakunta vuotta. Kiitos. Ehkä mä tuohon jälkiosaan niin kuin lähden ensin vastaan. Siis sikäli se tilanne on onnekas, että oikeastaan köyhyyden, ruokaturvattomuuden ja väestön kasvu, niin niiden kaikkien niiden hoitamista on itse asiassa todella helppo olisi yhdistää myös ilmastonmuutoksen torjuntaan, vesivarojen ja vedenniukkuuden torjuntaan, moniin muihin ongelmiin. Ja tämä on itse asiassa se, mikä oli tässä IPCC:n 1.5-raportissa ensimmäistä kertaa vahvasti esillä, että lähtivät niin kuin hakemaan tällaisia niin kuin hyvien asioiden yhteen tulemisen ratkaisuja. Ne on nimenomaan siis köyhemmissä oloissa esimerkiksi viljelytavat, jotka parantaa satovarmuutta, jotka myöskin tarvitsee niin kuin vähemmän investointeja viljelijöiltä, jotka parantaa vesitaloutta, voi myöskin auttaa esimerkiksi maaperän hielinieluja. Eli on siis keinoja päästä ennen kaikkea niin kuin äärimmäisestä köyhyydestä kohti jonkinlaista yhteiskunnallista kehitystä, jotka on yhdistettävissä nimenomaan laajempaan, myös ympäristölliseen kestävään kehitykseen. Tämä on tietysti houkuttelevaa tuollaisissa tilanteissa, jossa tällä hetkellä tilanne on aika hankala. Et siis kuitenkin se ajatus vaikka eurooppalaisesta elintasosta on tosi kaukana tilanteessa, jos lähtötilanne on niin hiton hankala. Niin se, että edes alkuvaiheessa pystytään löytämään tämmöisiä hyviä ratkaisuja, jotka tukee toisiaan, niin sillä on niin kuin tosi iso voima. Ja sitten mikä tulee väestön kasvuun, niin ainoa tehokas keino hillitä väestön kasvua on vähentää köyhyyttä, lisätä koulutusta, parantaa naisten oikeuksia ja niin edelleen. Ja nämä on niin kuin osa tavallaan sitä samaa pakettia. Ja sitten se on niin kuin eri kysymys taas sanotaan niin kuin useampien sukupolvien näkökulmasta, että mihin sitten yhteiskunnallinen kehitys vie siitä eteenpäin. Mutta tällä hetkellä se probleema ei ole niinkään se, että tavoitellaanko kaikille niin kuin samaa ylikuluttavaa elämäntapaa, vaan se, että miten päästään siitä niin kuin totaalisesta köyhyyden ja nälän ja turvattomuuden kierteestä pois. Ja siihen on niin kuin löydettävissä ratkaisu. Ehkä sitten pidemmällä tahtaimella taas tämä niin kuin ongelma, että muut haluaa samaa kuin me, on se, että meidän pitää vähentää kulutusta. Ja se liittyy siihen pienen Suomen kysymykseen. Että vaikka Suomi on tosi pieni, niin Suomen ja kaikkien muiden tämmöisten maiden pitää antaa esimerkkiä. Pitää niin kuin muuttaa sitä statusarvoa, johon toiset saattaa pyrkiä. Että sen pidetään kiinni tällaisesta nykyisestä, niin silloin se on aika vaikea nähdä niin kuin pidemmällä tähtäimellä tätä muutosta. Mutta tässä tilanteessa, missä nyt ollaan, niin esimerkiksi Nigerian kaltaisilla mailla, niin semmoisia hyvien ratkaisujen kokoelmia on oikeasti löydettävissä. Mitä? Joo, siis kaupungistuminen liittyy tähän, siis sekä nopea väestön kasvu että kaupungistuminen, ne on niin kuin periaatteessa samaa tämmöistä ajavaa kehää. Ja taustalla on hyvin vahvasti niin kuin se paine, että maaseudut tyhjenee ja myöskin niin kuin maaseudun elinkeinot
hapertuu, köyhyys lisääntyy, ruokaturvattomuus pahentuu. Mutta mikäli ruoan tuottajien asemaa pystytään parantamaan, niin silloin hyvin niin kuin nopeasti voi alkaa olla tällaisia kehitystä ruokkivia tekijöitä. Tämä on jopa siis Maailmanpankin ja kansainvälisen valuuttarahaston kanta. He on esittänyt sen, että pienviljelijöiden ja pienkalastajien tukeminen on tehokkain tapa, myös siis taloudellisesti tehokkain tapa saada aikaan tällaista monipuolista yhteiskunnallista kehitystä. Ja se toimisi periaatteessa myös kaupungistumisen vastavoimalla. Ei se sitä pysähtyisi, mutta se hidastaisi sitä niin, että niissä kaupungeissa ehdittäisi rakentaa infrastruktuuria vähän niin kuin harkitummin. Minulla tuntuu henkilökohtaisesti vaikealta kuvitella, että miksi kukaan ihminen, joka elää sellaisessa yhteiskunnassa, jossa yhteisöllisyys on perinteisesti vielä paljon vahvempaa, mikä on melkein jokainen yhteiskunta, paitsi Suomi. Mä luulen, että ei tarvitse mennä kuin Ruotsiin. Mikä tahansa yhteiskunta, niin yhteisöllisyys on siellä. Me ollaan hirveän niin kuin erillään eläviä. Niin miksi kukaan haluaisi tätä? Niin kuin mä tarkoitan tätä niin kuin näin huippuunsa vietiä, että jumala, kun juna menee, niin ei saa edes kättä käyttää, että saisi oven auki vai hipasunäppäin. Että jokaisessa, jopa minun ja oman ruumiini väliin, ei pelkästään minun ja muiden ihmisten väliin tulee tekniikka, vaan myös minun ja oman ruumiini väliin tulee tekniikka. Niin, että tämähän on viety niin pitkälle, että tämähän on niin kuin lähes avaruusaluksessa. Että mä en usko, että kukaan haluaa tätä, edes me, ainakaan minä ja minun ystäväni, niin ei kukaan haluaisi tätä. Kaikki vaan haaveilee, että jumalauta, kun tämä romahtaisi. Kyllä sitä voi kun tämä romahtaisi. Kyllä sitä valitettavasti moni myös haluaa. Se tietysti ei romahda sitten sillä tavalla, kun haluaisi. Niin. Se romahtaa just aivan, se romahtaa ihan väärästä päästä. Joo, romahduksen toivominen yleensä ei ole toiminut tämmöisenä poliittisena projektina. Ei vaan siis se, että se kehitys, että se kehitys olisi joku itseisarvo. Mm. Ja että olisi voinut edetä ylipäätänsä hirvittävän paljon hitaammin. Ja tietysti jos ihan sitten mä nappaan tästä äskeisestä kysymyksestä kiinni, tämmöinen hyvin konkreettinen asia, niin kuin vaikka energiantuotanto. Se on selvää, että maailmassa on satoja miljoonia energiaköyhiä ihmisiä. Vähiten ja eniten energiaa kuluttavan ihmisen välillä on 1000-kertainen ero vähintään maailmassa. Se on niin kuin aivan, se on, suomalainen käyttää 400 kertaa energiaa enemmän päivässä kuin keskimääräinen energiaköyhä ihminen maailmassa. Mut sit taas sellaisissa oloissa, jos nyt saataisiin sitä, niin kuin hyvinvoinnin energiaperustaa rakennettua, niin siellä olisi mahdollista rakentaa hajautettu uusiutuva energiajärjestelmä ilman sitä välivaihetta, että on keskitettyjä isoja voimaloita. Ja silloin se lopputulos on ihan niin kuin yhtä merkittävää hyvinvoinnin turvaa. Että se tavallaan se hiilivoimaloiden välivaihe olisi itse asiassa, niin kuin tuottaisi vain enemmän ongelmia. Et silleen on joissakin asioissa on mahdollista hypätä meidän kokemien elämänvaiheiden ja historianvaiheiden ylitte ja saada tavallaan parempi hyöty. Et kaikkialla se ei ole, niin kuin, kaikissa asioissa se ei ole niin kuin menetystä. Teillä oli siinä kommentti siitä ilmastovaikutusten selvityksestä päätöksentekoon. En ole varma, onko siis kansallisella tasolla tämmöistä niin kuin ilmastovaikutusten ennakkoarviointia olemassa, että kaikista monesta muusta asiasta kyllä on hyvään valmisteluun kuuluu ennakkovaikutusten arviointi, mutta että jos semmoista ei ole ilmaston suhteen, niin semmoinenhan pitäisi ehdottomasti olla. Itse asiassa Jari Liski, taanoin meillä oli BIOS-tutkimusyksikkö, järjesti tämmöisen Sorsa-säätiön kanssa seminaarin tuolla vähän matkan päässä. Jari Liski siellä nosti keskustelussa esiin nimenomaan sellaisen niin kuin laajemman ympäristövaikutusten arvioinnin, että niin kuin kaikissa hankkeissa pitäisi tarkastella, että minkälaista energian ja luonnonvarojen kulutusta jonkinlainen hanke toteutuessaan saisi aikaan. Ja mikäli se todetaan kestämättömäksi, niin se olisi peruste myös torjua hankkeita, koska ympäristövaikutusten arviointi ei itse asiassa niin kuin kauhean hyvin toimi niin kuin minkään hankkeen perumisen perusteena. Sillä niin kuin muokataan jotain hankkeita, vähän modataan niitä johonkin suuntaan, mutta se mahdollisuus torjua jotain uusia hankkeita niiden kestämättömyyden pohjalta, se olisi samaa mieltä, se on hyvin tärkeä.
Ja tätä itse asiassa Nature-lehdessä myöskin taannoin peräänkuulutettiin ihan melkein pääkirjoitus, taisi olla pääkirjoitustasolla, eli tämänkaltainen keskustelukin on niin kuin noussut vähän vaikutusvaltaisempaan asemaan. Hyvä juttu. Vielä on aikaa. Taisi sieltä teiltä nousta ensimmäisenä käsi. Joo, Lea Klemola tuossa äsken sanoi, että hän kaipaa rohkeita hyviä johtajia, että ei mun varaan. Ja sä sanoit puolestaan, että nyt pitäisi vähentää kulutusta. Niin jotenkin mä, kun nyt ajatellaan ihan sitä konkreettia tilannetta, että ensi keväänä on vaalit ja eri puolueiden puheenjohtajat menee omalla agendallaan niin kuin framille eri paikkaan, niin löytyykö sitä rohkeutta sanoa Suomen kansalle, että hei, nyt tarvitsisi olla vähemmän kulutusta. Ja sitten sen jälkeen tulee ikävät toimittajat jahkaamaan, että no mistä leikataan ja ei saa enää ajaa autolla ja ei saa tehdä sitä ja ei saa tehdä tätä. Et jotenkin mä oon samaa mieltä teidän kanssa näistä asioista, mutta kyllä mä näen sen ensi kevään kuitenkin, että koskaan aiemmin tämmöisellä nyt vähemmän politiikalla, niin ei ole ehkä sota-aikoja lukuun ottamatta, niin päästy eteenpäin, että onnistuuko se ensi keväänä? No itse asiassa meillä on niin pari hallitusta peräkkäin, jotka on menestyksekkäästi vetäneet lävitse vähemmän politiikkaa. Se on jännä, että siis tämmöisessä talouskuripolitiikalla, sillä tuntuu olevan poliittista vetävuutta, mutta sitten aina ympäristöasioissa sanotaan, että se ei ole mahdollista. Mutta se pointti, mitä mä sanoin tuossa aikaisemmin, on se, että se, että kulutetaan vähemmän, ei välttämättä tarkoita, että poistetaan elämästä joitain asioita. Siis jotain asioita pitää poistaa niin kuin sellaista jatkuvasti kasvavaa lentoliikennettä. Se on niin kuin isoimmin kasvava päästöjen lähde tällä hetkellä. Mutta todella monissa asioissa pointtina on se, että asiat pitää tehdä eri tavalla. Ja silloin se poliittinen vaatimus ei ole se, että otetaan pois jotain, vaan tehdään mahdolliseksi elämä ilman autoa, tehdään mahdolliseksi elämä pienemmissä asunnoissa, joista esimerkiksi jotain palveluita on voitu siirtää pyykkitupien kaltaisia, että sulle pakko olla niin kuin valtavaa määrää laitteita, jos se on tehty mahdolliseksi. Tehdään mahdolliseksi se, että voidaan kuluttaa myös pienitulosampi voi kuluttaa kestävämpiä elintarvikkeita ja niin edelleen. Ja se vaatii yhteiskunnallista ohjausta, eli tukien suuntaamista eri tavalla. Se vaatii niin kuin kannusteita ja se vaatii myös kieltoja ja sanktioita. Se ei voi niin kuin tapahtua ilman poliittista asioita, mutta se pointti ei ole se, että otetaan pois, vaan rakennetaan kulutus sillä tavalla, että se voi olla kestävää. Se on niin kuin vaikeampi viesti sanoa, mutta se on myöskin huomattavasti houkuttelevampi viesti. Kyllähän se on myös niin kuin tavallaan tiedotusvälineiden eettinen asia, että mitä asioita nostetaan, minkälaisille niin kuin ajatus, että mielistelläänkö persuja vai eikö mielistellä? Mielistelläänkö populismia vai eikö mielistellä? Niin kuinka paljon pelätään kansalaisten kuvitteellisia tunteita? Miten niistä vaaleista puhutaan? Miten niistä ehdokkaista puhutaan? Miten niiden esille nostamista teemoista puhutaan? Jos me oltaisiin vielä pienempi, jos me oltaisiin niin Islanti, niin tämä olisi jo järjestetty tämä. Ne olisi jo tavannut jossain kabinetissa, niin olisi jo tehty kansallinen strategia. Miten meidät pelastetaan? Miten me pelastetaan tämä niin kuin moraalinen keskustelu ja tämä etiikka? Miten me pelastetaan tämä yhteinen maisema, jonka kanssa me voitaisiin haluta elää harmoniassa, jotenkin hyvällä omalla tunnolla? Jälkisukupolvet. Tämä oli myös tärkeä, mitä viittasit tuossa. Tämä liittyy nimenomaan tähän tiedotusvälineiden etiikkaan. Tulee helposti semmoinen itseään toteuttava ennuste, että väitetään, että ei ihmisiä kiinnosta näin Kyllä. asiat, joten ei tällä tavalla voi puhua, ei tällä Joo. tavalla voi kirjoittaa. Ja sehän niin kuin vaan syventää itseensä, koska aletaan kirjoittaa vaan lyhyempiä juttuja, Kyllä. aletaan kirjoittaa nasevampia, aletaan kirjoittaa vaan henkilökuvia, ihmiset tottuu vaan lukemaan niitä ja sitten myös ihmiset kun alkaa kaivata niitä. Mutta sitten jos aletaan kirjoittaa pidempiä juttuja, syvällisempiä juttuja, ihmiset myös tottuu lukemaan Kyllä, niitä Kyllä. ja tottuu toivomaan niitä. Ja nythän siihen on lähtenyt journalismissa maailmalla vähän vastaliikettä, että pidempimuotoinen, syvällisempi essee ja muu, ne on ihan isoissa lehdissä alkaa tehdä paluuta. Suomessa tietysti Longplay on Joo. tehnyt hyvää työtä, mutta kansainvälisesti vaikka Guardian-lehti on Joo. ollut tosi tärkeä tekijä tässä.
Samalla, jos taiteessa menee tuolla logiikalla, niin lopulta kaikki, että jos ajattelee, että katsojat on aina itseä tyhmempiä, että ei ne kuitenkaan, ei niitä naurata tämmöiset asiat, tämä on niille aivan liikaa, ei vanhukset, ei vanhat naiset, niin lopulta sitten ei esitetä muuta kuin musikaaleja, että se on ainut, mitä voi esittää, ja lopulta ainut, mikä nuorisoa kiinnostaa, se on sitten porno. Että jos lopulta mennään niin kuin siihen, että mitä ihmiset oikeasti, millä, niin se on porno ja musikaalit. Ehkä yhdistelmä vielä. Niin, se on porno-musikaali. Niin. Mutta toi oli pornosta poliitikkoihin, niin tuo oli hyvä, mitä Ville tuossa sanoi, että tavallaan, että semmoinen poliitikko on niin kuin uskottava, joka vaatii talouskuria, mutta semmoinen poliitikko, joka vaatii ympäristökuria, niin se on lähinnä niin kuin tähän asti ollut aika naurettavaa, että ei tolleen voi, niin kuin, ei, tuo ei ole jo vastuullista, näinhän se viesti tulee. Se syy on tietysti ihan selkeä, että tietynlainen talousajattelu on saanut semmoisen vankkumattoman realismiaseman. Että on hyvin vaikea tuoda julkiseen tilaan uskottavasti toisenlaisia analyysejä siitä, miten talous toimii, miten talouden pitäisi toimia. Valtavirran talousajattelu on ollut poikkeuksellinen, nimenomaan Suomessa poikkeuksellinen valta-asema sanoa, että mikä on realistista, mikä on epärealistista. Ja taas ympäristötutkijoilla ja ylipäänsä ympäristökeskustelulla ei niin kuin samanlaista asemaa ole. Vaikka se on ilmiselvää, että jos katsotaan materiaalista todellisuutta, niin ympäristötutkimuksen argumentit on huomattavasti vahvempia. Kyllä. Otetaan vielä yksi kysymys, sieltä oli... Sieltä, joo. Joo, tämä on itse asiassa kommentti, koska mun kysymys oli oikeastaan aika pitkälti sama, mikä edellisellä. Mutta joo, siis tosiaan, että niin kun ollaan tosi olennaisen äärellä silloin, kun puhutaan kuluttamisen vähentämisestä. Ja oikeastaan se mun kysymys olisi ollut, että... miten kuluttamisen vähentämisestä voisi puhua ilman, että se on niin kuin poliittinen itsemurha ehdokkaalle, että kuinka siitä voisi tehdä niin kuin houkuttelevan. Mutta koska tämä nyt tuli käsiteltyä, niin mä käytän tämän tilaisuuden nyt vaan sanoakseni, että kohtuusliike on sellainen liike, joka niin kuin puhuu nimenomaan tällaisesta ekologisen jälleenrakennuksen tai kulutuksen vähentämisen tematiikasta, ja kohtuusliikkeellä on tulossa vaaliteesit ennen eduskuntavaaleja, niin nämä löytää sitten ehkä helpoiten Facebookista, kun ne julkaistaan, mutta niin kuin tämä on semmoinen keskustelu, jota tarvitsisi paljon enemmän, ja minua ilahduttaa, että täällä on nyt jo niin kuin puhuttu tästä, mutta ehkä annan viimeisen kysymyksen jollekin. Ihan nopeasti sanon, mä olin itse Kotkassa kohtuusliikkeen tapahtumassa puhumassa. Okei, viimeinen kysymys siitä, joo. Äkkiä sellainen pieni kommentti siihen, että mitä sanottiin, siihen, että miten me pystytään saamaan kehitysmaat huomaamaan, että he ei pysty pyrkimään samalle aineelliselle vauraudelle kuin täällä länsimaat on, niin länsimaathan on 95% varmaan aiheuttanut tämän ilmastokriisin. Et mun mielestä tämän kestävän kehityksen ydinasia pitää olla just se, että miten saadaan ihmiset kehittymään absoluuttisesta köyhyydestä kestävälle tasolle ja samalla miten me pystytään itse laskemaan omia päästöjä, että tämä on mahdollista. Mitä tuli mieleen tuosta, niin se itse kysymys. Sä otit esille sen, että vaaleissa pitäisi puhua enemmän siitä, että sen sijaan puhutaan siitä, mistä pitää luopua, niin mitä pitää saada enemmän, että mitä me saadaan sen sijaan. Ja nythän meillä tappavimmat taudit on joku stressi ja burnout, niin ilmastonmuutoksen torjuminen vaatii sitä, että ihmiset tekee vähemmän töitä. Niin, miten me ohjataan keskustelua esimerkiksi siihen, että me saadaan, niin ihmiset saa enemmän vapaa-aikaa ja työnteko voi muuttua vähemmän aineellisen asian vaihtamiseksi ja enemmän niin kuin palvelusten, esimerkiksi jotain tanssin opettamista tai XYZ. Eikö tämmöiset keskusteluaiheet, joissa lisätään ihmisten hyvinvointia, vähennetään stressiä ja samalla tehdään palvelus meidän tulevaisuudelle, olisi se keino, miten me saadaan ihmisiä niin kuin mukautumaan tämmöisen radikaaliin ilmastopolitiikkaan paremmin. Tällaisia ajatuksia. Kiitos. Kauhean hienosti. Kyllä. Oikein kauhean hyvä. Kauhean hienosti muotoiltu. Kyllä. Siihen voidaan ottaa nopeat kommentit. Mä ihan kiitän tuosta, mitä ennenkin siis molemmista puolista, sekä kommentista että kysymyksestä. Mä siihen ensimmäiseen puoliskoon totean, että se on hirveän tärkeä nimenomaan tämä, siis että on sekä ongelma, että on liikakulutusta, että liian vähän kulutusta. Koska absoluuttinen köyhyys aiheuttaa omanlaisiaan inhimillisiä ja ympäristöongelmia.
samoin kuin, niin kuin liiallinen kulutus. Et helposti nähdään ympäristöongelmat sille, että ne on vaan niin kuin 1+1+1, että mitä enemmän kulutat, sitä enemmän niitä tulee, mutta itse asiassa köyhyys voi aiheuttaa paikallisesti hyvin tuhoisia ongelmia. Siksi nämä on niin kuin molemmat tosi tärkeitä. Tärkeä lisäys. Ja musta tämä oli hirveän hieno asia, tämä näin, ikään kuin tavallaan nähdä se, mitä me saadaan, mistä siinä luopumalla jostain, mitä me saadaan tilalle. Tämä, että millä tavalla voidaan puhua siis rajoittamisesta, luopumisesta niin, että se olisi houkuttelevaa. Joo. Ja mä vielä myöskin haluaisin puhua sitä yhteisestä veneestä. se on se yhteinen vene, mikä me voitaisiin päästä myös Suomen muotoinen. Yhteiseen veneen. Sitten ei tietysti voi puhua ilman, että se johtaa siihen maahanmuuttokeskusteluun. No, ei tai laivakin. Yhteiseen veneeseen on hyvä päättää. Mä kiitän meidän keskustelijoita ja kiitän yleisöä loistavista kysymyksistä ja kommenteista. Kiitos. Kiitoksia.